Sopii äidin kehtolauluun. Kuinka hassusti se sattuikaan, joulupukin partaan valkeaan. Oi mikä nauru syntyiskään, jos isi sais tietääkään, että joulupukki suukon sai. Mutta Eukko Katala puki poissa ollessa käytti kynttilöitä. Joo. Katja, missä sä olet? Katja, kerro lokaattoriin, missä sä olet? Katja, missäpä sä menet? Katja, haetko vielä? Katja. Kuuletko, Kandilyssapo meny? Siis Katja, missäpä sä oikein menet? Kyllä mä täältä tulen. Missä päin sä olet? No aika lähes satamaan, mutta ei oikein kuulu. Aha, okei. No meinaa, kun sä tulet tähän mennä niinku vitossin suurin piirtein. Aikaisemmin tulit 7, mutta nyt tulit 5. No ei mitään. Tässä voi jotain rupatella ja voi vähän jotain laulaa, jos haluat. Joo. Joulu meni oikein mukavasti. Heräsin tänään 8:40. Annoin kissalle 3 yksikköä insuliinia. Luin päälle, menin tupakille, tulin tupakille pois, laitoin kahvia päälle, tein leipää, söin ja niin päin, mutta ei jaksa enempää kertoa elämän storiin. No, Arska sanoi kysy äsken mitä mä tein, siis ihan meni aukaskalla. Simmottis. Joo. Kyllä pitäis kohta täällä olla jo. Yeah, it's good to be a tontu. Yeah, it's good to be a tontu mies. Raaka vinkki. Tää menee edestakas tommonen helvetti isot Kramerin työkone. Vie lunta koko ajan pois. Joo. Joo. Täällä pyörii koko ajan autoja. Ihan helvetisti pyörii autoja. Oikeastaan ainakin yksi auto pyörii. Kun puolukka jossakin. Ja yksi auto on ainakin parkissa. Tuolla vähän matkan päässä. Ja toi helvetin työkone menee. No niin. Virkuntavaloi!
Oikein vilkku, vasen vilkku. No niin, nyt näyttää aika hyvältä. Vähän vielä polttaa. Nyt tulee kuumenee perkele kuumaa. Piip. Nonni. Joo, hyväksytään, löydetty. Tero, anna ääntä.